Terve vaan, tereyhtyst, ku afton, mitä näitä nyt on. Täällä on metsän siimeksessä toinen ja viimeinen yövuoro tälle viikkoon ja loppuviikosta on sitten vapaata. Ja siitä lähtee 3 miehen ruljanssi pyörimään. Alkaa olla kesälomat itekieltäkin pietty ja kaiken maailman vapaat. Niin. Katsotaanpa tää värkkiä hyvin pikaisen sisäpuolelta. Niin. Tuossa tosiaan eilen oli Volvolta sitä käyttökoulutusta. Putkirannan Matti kävi meitä opastamassa ja vähän käytiin läpi tätä auton ominaisuuksia. Ei tässä nyt hirveästi meille uutta tullut, mutta jotakin uutta kuitenkin. Onhan tässä mittaristot ja nämä käyttöliittymät muuttunut. Niin. Tosiaan eilen aamuna 6 heräsin ja aamupäivällä oli sinne meillä sitä koulutusta puoleen päivää asti ja sitten piti erkaantua omille asioille ja jäi siinä iltapäivällä torkut ottamatta, niin alkoi yöllä sitten aamuyöllä tuntumaan, että nyt veto loppuu. Tuntui, että ei saatana kerta kaikkiaan, niin ei pysy herreillä vaan. Siinä piti keksiä jo kaiken näköistä temppua, kun kotiin päin ajelin sitten tulokuormalla. Että pysyis valaveilla, mutta kyllä otaatti. Mutta se on joskus semmoista. Ei kerkiä nukkumaan. Niin. Putkirannan Matti tosiaan on kehitellyt tämä uuden Volvon painonsiirtosysteemin tuolle punttinapille, eli mikä siirtää painoa ensimmäiselle vetoväelle ja takavetävät kevenee ja sitten taas takaohjaavalle eli tridemille tulee painoa. Se niin parantaa kääntymisominaisuuksia huomattavasti ja lisäksi siihen vielä se, että nykyään nuo tridemin pyörät niin kääntyy entistä enempi tuolla mitä aikaisemmissa versioissa. Että niin. Peilistä kun katsoo, niin se näyttää, että ne on melkein poikittain nuo pyörät tuolla. Niin. Ja semmonenkin ominaisuus olisi kuulemma mahdollista kehittää, mitä Matti puhuu, niin tämmöisestäkin autosta, kun nosturi heitetään pois, niin se tahtoo jäädä tosi keulapainoiseksi. Niin ilmajousituksen ohjelmoinnilla, sillä tuolla peräpäässä vähän pussipaineet menisi eri lailla, niin saisi tehtyä semmoisen ohjelmistoversio, että se sitten keventää keulaa. Ja se esimerkiksi voisi toimia niin, että laitetaan takapainotus päälle ilman ristilukko valintaa, niin silloin tulisi tämmöinen tietty ohjelma, mikä sitten keventäisi keulaa, kun ei ole nosturia päällä. Kuulemma Volvon tehtaalla niin eivät oikein ottanut, vaikka sitä ideaa on yritetty viedä läpi, mutta eihän sitä tiedä, jos se joskus ottaisi tuulta purjeisiin. Niin. Mitähän sitä eilen uutta opittiin? No semmoinen uusi ominaisuus ainakin on niinku ryömintävaihteella, että jos alamäkkeenkin ryömintä päällä laskee autoa menemään, niin se ottaa kytkin kiinni ilman, että tarvii kaasupolinta painaa. Se nyt tulee ainakin ensimmäisenä uutena ominaisuutena mieleen. Ja aikaisemmissa versioissa ryömintävaihe oli semmonen, että piti koko ajan painaa kaasua. Tahtoi tulla semmoista nykivää siitä ajamisesta, mutta tämä viimeisin versio on semmonen, että kun käyttää kaasua ja otat jalan pettaalilta pois, niin se jää ryömimään sitten niin kuin tyhjäkäynnille. Semmonen muutos on tullut kanssa. Ja toki sitten tuo justiin tämä punttinapin painonsiirto, se nyt on uutta. Meikäläisille sitä ei edellisessä autossa ollut. Että muutenhan tämä ilmajousisen kanssa on veivattu jo 18 vuoden alusta asti. Niin se nyt sillä lailla on tuttua kauraa.
Ja toki tässä autossa on sitten se IC, eli tämä tämmönen älykäs vakionopeuden säädin, mikä toimii karttapohjalta, tunnistaa maastonmuodot. Ja eilen illalla kävi Äänekoskella ja se kyllä pöljälle se tuntuu, että se vastamäessä puottaa vauhteen 60. Mutta kyllä se siellä alamäen puolella sitten sen vauhi ottaa kiinni. Toki jos siinä kärryn perseessä on joku Kaukokiito tai Eino Sjögren, niin Oulusta tulee lämätiskissä, niin siinä alkaa itsellä korvat punottaa, kun vauhti tippuu 60. Tai sitten siellä perässä tulee Eestin kilvissä oleva puoliperävauno ajaa keskiviivan päällä, että ajovalo ottaa peilin kautta silmiin. Sieltä varmaan kuuluu, että mulla kuule pikkusen kiire nyt, kun laiva otottaa. Voisitko sä mennä sen kasviauton kanssa helvettiin sieltä eestä? Mulla on kiire nyt, kuule, kauhea kiire. Mä haluan mennä nyt, kun ohi tästä. Joo, helvettiin se vehkeen kanssa sitä. Jos sitä meinaa nykypäivänä taloudellisesti ajella, niin se pitäisi antaa mennä tuo vakionopeussäätimen mukaan. Ja tosi hienosti se kyllä vaihtelee vaihteita tuo, että se eipä se koko välillä tainnut, kun puottiko se pienemmillä 1 pykälän alas 11 ja sillä se möyri ne ylämäät ja tosiaan alkaa ennen sitä mäen huippua, niin se heittää vappaalle, kun se tulukihti, että nyt se vauhti riittää sinne alamäen puolelle. Niin. Eka siinä tässä suurimmat muutokset on tämä mittaristo. Muuten tämä nyt muualta on samanlainen kuin entinenkin. Jätetään myös vähän valloa. Samanlainen kuin ennen, niin, mutta tosiaan mittaristo on muuttunut, että tässä on. Tämä on niinku se oletusnäkymä. Tämmöisen vähän takapakkia, niin tämä on se niin sanottu kotinäyttö ja vasemmalla puolella näkyy kulutuslukemia. Itse asiassa näkyy olevan tuon trippimittarin T1 mukaan on tuossa vasemmalla tuo kulutus. Se on edelliseltä kuormalta 34 kilometriä pinolta purkupaikalle ja siinä on kulutus. Sisältäen kuormanteo ja puru. Tuossa on vasemmalle päin näitä perinteisiä mittareita, niin tuossa keskelle vaihtuu näitä symboleita. Sitten pykälä alaspäin niin tulee tämän näköinen näyttö. Siinä näkyy reunalla olikohan se nyt tuossa nuo kaistavahit. Jos ajat reunaviivan lähettyville, niin se alkaa vähän rattia tärryyttää. Tuolla näytössä näkyy semmonen oranssi viiva. Tässä olisi joku navigaattorinäyttö, mutta ei nyt ole lisenssiä siihen, niin siihen ei tämän kummempaa näkymää tulee. Itse asiassa tämä kakkosnäyttö taitaa olla joku kuljettajan vireystila. Tässä autossa ei ilmeisesti sitä ominaisuutta ole, kun tuolla vilaa silmänkuvaan. Ja viimeinen on sitten, missä näkyy tuota auto painotietoja ja tuolla vasemmalla näkyy piirturitietoja. Paljonko on ajoaikaa jäljellä ja paljonko tänä päivänä on ajettu ja sitten näkyy paljonko on taukoa pohjalla ja JNE. Lukkojen merkkivaloja siellä vilahtelee ja semmoista. Tässä on tosiaan tämä monitoiminäyttö sitten, niin täältä löytyy ratiota ja puhelintoimintoja. Mulla nyt ei ole liitettynä puhelin tähän ja
jotakin tämä näkyy juilivan tämä värkki, että tämä ei vaikka minäkin olen oman puhelimen tänne yhdistänyt, niin sitä nyt ei jostain syystä tältä listalta löydy. Sitten on ajotietokonetoimintoja. Näet vähän huonosti tarkemmin. Näinpä tuo. 3 eri rippimittaria, niitä voi täältä käsitellä ja toki niitä pystyy tuolta perusmittarin kauttakin käsittelemään, mutta navigaattori se ei tosiaan tässä nyt pelaa, eikä tarvitse pelata. Täällä on, no tässä on tämä ohjaustehostin. Tää näköjään olla kone käynnissä. Sitä pystyy säätämään tätä ohjaustehostinta tästä, että onko se herkkä vai semmonen vakaa ja jäykkä vai kevyt. Sitä voi muuttaa. Ja täällä voi mulukata sitten, jos ratti on vinossa, niin käsittääkseni tällä pystyy vähän säätämään sitä kulmapoikkeamaa. Ja täältäkin löytyy tämä kuorma-ilmaisin toiminto, mikä on tuolla perusnäytöllä. Ja tämä on sitten pätevä peli. Käytetäänpäs vilikkua nyt päällä. Tuonne risteeksi kun mennään ja paat vilikun päälle, niin katvekamera aktivoituu tuolla vänkärin puolella. Ja tosi hyvin näyttää tuon kuolleen kulman tuolta. Ja risteyksessä vielä niin kärryn peräkin näkyy tuota kamerasta. Ja toinen, missä sitä voi käyttää sitten täältä panna niinku väkisin päälle, niin tällä kun peruttelee. Tässäkin nyt äsken uskokkaan tai äläkkään, niin saa jopa väärälle puolelle hangattua tuosta. Jopa minä saisin tulemaan tänne, niin oikein peruutta osakkaan. Mutta tämmöisessä tilanteessa aivan hyvä. Sitten no siellä on oppaita ja laskimia ja kaiken maailman asetuksia. Liikennemerkki tunnistinkin on tässä, eli se tuolla perusnäytöllä näyttää viimeisimmän nopeusrajoitusmerkin. Se tulee näkyviin tonne näyttöön ja jotakin ohituskieltomerkkiäkin näyttää. Ja nyt se alkaa herjäämään, että se ei halua käydä tyhjäkäyntiä, niin sammutetaan. Se tuo tyhjäkäynti hänelle nykyvehkeelle on myrkkyä, että niitä ei pitäisi oikeastaan tyhjäkäyttää ollenkaan. Ja tokihan siinä sitä polttiainettakin kuuluu turhaa. Että sitä kun luulisi, että kone käy tyhjäkäyntiä, että se pysyy lämpimänä, mutta siinä käy päinvastoin, että se vaan viilenee. Lämpötilat tippuu ja katalysaattorin lämpötila tippuu, kun se pitäisi olla semmoinen vissiin 400 astetta, niin se tyhjäkäynnillä jäähtyy ja sitten sieltä se ei niin toimi oikein ja aiheuttaa nokentumista ynnä muuta. Tyhjäkäynnistä ei seuraa kuin ongelmia tai liiallisesta tyhjäkäynnistä. Ja. Siinäpä ne melkein suurimmat muutokset. Lukon nappula on muuttunut tuommoiseksi mallia pyöritettävä ja kaistavahtia on tässä. Se tosiaan alkaa rattia tärryttämään, kun menee reunaviivojen lähelle ja sitten jos tuo yläasento on valittu, niin se jopa tuo VDS, eli sähköinen ohjaustehostaja, niin se ratilla itse pyrkii korjaamaan sinne viivojen väliin. Lämmitettävää tuulilasia ja regeneroinniestua. Muuten kaikki nämä nappulat on sillä lailla peruspaikallaan niin kuin siinä edellisessäkin autossa. Että telinnostoja ja
hiekottajien käyttönapit ja työvalot tuosta päälle, ja yläasennossa sitten on semmonen automaattiasento, eli kun pakin laittaa päälle, niin sitten syttyy kaikki työvalot samalla. Vaihekeppi on muuttunut erinäköiseksi mikä entinen. Tämä taisi olla ergonomisempi, sama toimintaperiaate siinä on, ja näitä mode-asetuksia on 4 kappaletta tässä. Eli nyt siellä näkyy tuommoinen Eco-asento. Sitten painetaan, niin tulee tämmönen kuorma-autosymboli. Nyt se tavallaan vaihteisto vaihtaa automaatilla vähän eri kohdissa. Ja tässä on sitten tämmönen, tämä taisi vastata sitä entistä Power-ohjelmistoa. Eli aina korkeammilla kierroksilla vaihtaa ja herkemmin pienempää. Ja tämä vastaa sitten jo sitä vanhaa Power Plus-ohjelmaa. Ja näillä 2 viimeisellä modella niin kytkimen toiminta muuttuu sillä enempi äkkiottoiseksi, että se ei luistata niin paljon, vaan se on enempi kertalaakista kiinni ja auki. Niin. Siinä kai ne tärkeimmät oikeastaan muuta keksin. No tuolla on sitten ratin vasemmalla puolella, niin vähän saa katolta parkkilamppuja sammutettua, ja sitten on tuo VAS-nappi, eli Volvo Action Service. Eli jos ei ole tarpeeksi actionia, niin tuota kun painaa, niin sitten alkaa tulla actioni. Belgiassa leidit vasta, että mikäpä se on pojalla hätään. Niin. Siinäpä on semmonen pikakatsaus sisäpuolelta. Katsotaanpas näkymään, kun joku oli kommentoinut, että ei puuautossa ole väläkkyvaloja taaksepäin, niin nyt on työvalot päällä ja hätävilikot. Itse asiassa tämän paljalla silmällä nuo vilikot erottuu paljon paremmin kuin tämän puhelimen läpi. Että kyllä niitä taaksekin päin noita väläkkyvaloja löytyy. Niitä on ihan kiitettävästi noita LED-vilikkuja tuossa. Että kuten sanoin, niin nuo erottaa sokkeekin kyllä tuolta. Siinä on vielä ilman työvaloja sama näkymäni. Kyllä pitäisi erottua, mutta se on monesti semmonen efekti tuolla, kun pikitiellä teet kuormaa ja ihan sama minkä näköisiä väläkkivaloja on, niin henkilöautot painaa 100 ohi. Että ei niillä noilla valoilla siinä mielessä, niin vaikka niitä olisi kuinka paljon, niin harva sitä hiljentää sitä vauhtia, kun ne ajaa puuauto ohi. Sieltä voi tulla kyllä kalikka ja risuja ja kiviäkin maahan, mutta vauhti ei hiljene. Joo, tässä on muuten vilikkuu nämä kylkivalotkin vilkun tahtiin. Joo. Taksin katolla vilkkuu, yön ainoa valo pilkkuu. Laulaa tuomari Nurmio.